Hei moi, minä olen Heli. Tervetuloa mun kanavalle. Tää on naisellisia yksinpuheluita. Tervetuloa uudet tilaajani ja ellet ole vielä kanavani tilaaja, mutta tuntuu, että kanavani sisältö voisi olla mielenkiintoista tai muuten vaan kivaa, niin tuu ihmeessä mukaan ja tilaa kanavani tästä alaoikealta. Mä oon jo iät ja ajat luvannut jutella teille vaihdevuosista. Mä en ole vielä saanut aikaiseksi, kuin sen onkohan nyt yksi video tehty tuossa 1,5 vuotta sitten. Nyt on korkea aika tehdä tämä toinen video. Herran Jumala, mitä meille naisille tosiaan on suotu. Vaihtarit, vaihdevuodet. Hetkittäin aika kammottava sana. Hyvänä hetkenä koko asia naurattaa ja huonona taas mietin, mitä ihmeen järkeä on elämässä enää tässä iässä. Tuossa 1,5 vuotta sitten tein ensimmäisen video aiheesta ja silloin mä en ollut ihan vielä vaihdevuosissa, mutta hyvin lähellä. Sen jälkeen mulla oli parin kuukauden ajan semmoista kevyttä yöhikoilua. Vuodenvaihteessa silloin jo niin paljon, että ehdin jo vähän miettiä, että voi Herra Jumala, mitä mä teen, kun alkoi tuntua, että mä en jaksa sitä enää. No, sitten se loppui. Ihan tuosta vaan. Tai no, okei. Ei nyt ehkä ihan tuosta vaan, tai en tiedä, mutta joka tapauksessa söin purkillisen vahvaa B-vitamiinia plus sitten purkillisen vahvaa C-vitamiinia, missä oli 1000 milligrammaa, eli 1 gramma C-vitamiinia ja sinkkiä 15 milligrammaa. Kuukauden annos molempia. En tiedä, oliko tästä apua, mutta hikoilu loppui. No, vuosi sitten kesäkuussa hikoilu alkoi uudestaan. Se tuntui vaan lisääntyvän ja päälle tulivat myös nuo kuuluisat kuumat aallot. Edellisellä yöhikoilukierroksella silloin 5,5 vuotta aikaisemmin, eli 1,5 vuotta sitten, ei noita kuumia aaltoja ollut ollenkaan. Ja sitten kuumat aallot ja hikoilu yhdistyivät. Illalla ei ollut yhtään mitään järkeä mennä suihkuun, koska seuraavana aamuna oli mentävä suihkuun joka tapauksessa, koska yön oli hikoillut. Alussa mulla alkoi toi yöhikoilu semmoisen 4 tuntia nukahtamisesta. Sitten sitä jatkui sellaisen tunnin välein sitten heräsin aina siihen hikeen. Tai itse asiassa mä en herännyt siihen, että mulla oli hiki, vaan mä heräsin ja sen jälkeen se tuli se kuuma aalto ja hien puuskahdus. No se hikoilu muuttui. Alkoi hikoiluttaa jo siinä vaiheessa, kun menin peiton alle. Ensin oli kylmä, sitten tuli kuuma, oikein hiki, selkäranka meni märäksi hiestä ja sitten kun tuli peiton alta pois, niin kohta oli taas kylmä. Ja mikä siitä kierteestä seuraa, kun ei nuku kunnolla, niin väsymys. Väsymys on huono kaveri kenelle tahansa. Väsyneenä ainakin minä olen taipuvainen ajattelemaan surullisia asioita. Sellainen innokas elämänhalu katoaa. En tarkoita missään nimessä niin, että koko elämän halu häviää, mutta semmoinen innostus asioihin, se katoaa ihan täysin. Kaikki on yhtä harmaata massaa. Ihan sama, paistaako aurinko vai sataako vettä, ei mitään väliä. Jotkuthan jopa ihan masentuu vaihdevuosien aikana. Se on jossain määrin tavallista, että vaihdevuosina tulee masennus. No, ne kuumat aallot. Ne lähtee syvältä sisuksista. Ne lähtee täältä rinnan ja vatsan tietämiltä. Sieltä ne nousee pintaan kaulalle ja kasvoille, niskaan, otsaan. Mun hiusraja ihan kastui hiestä. Selkäranka kostuu, pulssi kiihtyy, sydän hakkaa ihan oikeesti. Pahimmillaan kun toi oli, niin mulla siihen liittyi aika vahva pahoinvoinnin puuska. Se puuska oli aika raju. Kuuma aaltohan menee ohi muutamassa minuutissa, ehkä jopa minuutissa parissa. Mutta voi herra jestas, miltä se tuntui, miten epämiellyttävältä. Erityisesti se, kun kaikki veri tulvahtaa päähän ja kaulalle ja sydän jyskyttää lujaa ja kovasti. Mä voisin olettaa, että tuommoinen korkea verenpaine saattaisi tuntua samanlaiselta. En ole ihan varma, kun mulla ei ole ollut sellaisia niin korkean verenpaineen ongelmia. Eikä unohdeta herkkujen himoa. Mulla oli hirveä makea himo sen kevään silloin vuosi sitten. Tosin on pakko myöntää, että ei se herkkujen himo ole vieläkään hellittänyt, mutta joka tapauksessa. Jossakin vaiheessa, kun ne pahimmat kuumottelut sitten oli loppunut, niin mulla se makea himokin vähän hellitti, mutta sitten se tuli takaisin. Niin kuin tuossa mainitsin, niin vaihdevuodet tosiaan voi ajaa masennukseen. Mä tunnistin itsessäni sellaisia masennuksen oireita.
Mä olin kesälomalla, tuntui, että loma ei piristä mua tippaakaan. Vaan mä koin vaipuvani hetkittäin sellaiseen tosi synkkään mielialaan ja suruun. Mä ajattelin ja muistelin asioita tosi paljon ihan sellaisen varhaislapsuuteen saakka. Ikävöin kaikkia lapsuuden huolettomia vuosia. Mä ikävöin äitiäni, mä ikävöin isääni. Mä mietin, miten kelloa voisi kääntää. Tai kuinka päästä takaisin siihen aikaan, kun lapset oli pieniä. Mä mietin, miten paljon mä oon vääriä valintoja tehnyt matkan varrella. Ja mä tunsin hirveän selvästi sen, että miten nämä kaikki väärät valinnat on johtaneet uusiin väärin valintoihin ja tähän hetkeen, jossa mä tunsin itseni vanhaksi ja väsyneeksi, itkuiseksi ja ponnettomaksi. Mulla oli hirveä ikävä lapsiani. Totta kai mähän nyt ikävöin lapsiani muutenkin joka päivä, mutta se oli toisenlaista ikävää. Ja sitä paitsi lapset kasvaa ajallaan ja muuttavat pois kotoa. Se on luonnon kiertokulku. Ja siinä minä mietin, että onko mulla enää mitään merkitystä. Musta tuntuu, että mä vaan elän ihan mitään sen kummempaa syytä. Käyn töissä ja tuun kotiin mennäkseni seuraavana aamuna töihin taas. Siinäkö kaikki? Tää kuulostaa muuten ihan ikäkriisiltä ja tietyllä tapaa se varmaan onkin jonkunlaista ikäkriisiä, mutta se liittyy myös hyvin läheisesti näihin vaihdevuosiin kyllä. Töitäni mä en halua moittia, koska mä tykkään mun työpaikasta ja työstäni, mutta hei, ei elämä voi pelkkää työntekoa olla. Siinä ennen lomaani mä kävin lääkärillä silloin vuosi sitten niskahartiaseudun vaivojen takia. Toimistotyöläinen kun olen, niin niskahartiaseutu on vähän tällainen meikäläisen murheenkryyni. Siinä samalla puhuin taas vaihdevuosista, mutta siinä ennen vuodenvaihdetta, kun olin käynyt gynekologilla, niin silloin kun en ottanut vielä mitään lääkitystä, vaikka sitä gynekologi tarjosi, niin tämä meidän työterveyslääkäri ei nyt sitä sitten tarjonnut. Vaikka olin vähän yrittänyt antaa ymmärtää rivien välistä, että ehkä haluaisin, mutta en sitten saanut pyydettyä. Ja siinä vaiheessa, kun kesäloma oli toinen viikko menossa ja mä vaan hikoilin ja tunsin oloni väsyneeksi, mä mietin, että näinkö mun loma menee ihan pilalle. Mä ei haluttanut tehdä mitään, mikään ei innostanut. Tää ponnettomuus ja alakuloisuus vaivasi mua koko kesän. Tästä kaikesta ponnettomuudesta ja masennuksen esikartanosta halusin päästä takaisin ihmisten kirjoihin. Sanomattakaan selvää on, että halusin päästä niistä kuumista aalloista ja yöhikoilusta. Jos olisi ollut tiedossa, että nuo inhottavat oireet kestää vaikka vain kuukauden tai 2 kuukautta, 3 kuukautta, maks puoli vuotta, niin olisihan sen jaksanut. Mutta kun niistä ei tiedä, jollakin ne kestää muutaman kuukauden, jollain toisella ne kestää 10 vuotta. Siinäkö hikoilet 10 vuotta sitten etkä nuku? Minä vaan kysyn, että kuinka hyvin siinä sitten ihminen voi. Miksi pitäisi kärsiä vapaaehtoisesti siitä ja odottaa, että ne oireet loppuu? Joo, totta kai ne oireet jonain päivänä loppuu ja silloin sitä saattaakin olla jo vanhuus. Nyt kun mä oon vielä tämän ikäinen, mä haluaisin tehdä vielä vaikka mitä. Mä haluaisin jaksaa tehdä vielä vaikka mitä. Mä halusin innostua asioista. Sellainen harmaa tasaisuus, mitä mä koin elämän olevan ja minkälainen mieliala mulla oli, ei ole yhtään mistään kotoisin. Kesällä sitten yritin sitä B-vitamiinikuuria ja C-vitamiinikuuria uudestaan, mutta ei muuten auttanut enää. Ei toiminut. Mä huomasin kyllä, mitkä asiat pahensi näitä kuumia aaltoja ja hikoilua. Kahvi, tee, kuumat juomat noin yleensä. Rasvainen ruoka ja sokeri. Eli taivuin siihen, että menin viime syksynä lääkärille. Pyysin estrogeenit, keltarauhashormonit ja kaiken, mitä tarvitaan, että ihmisestä tulisi taas elämästään innostuva, eikä masennuksen portailla ovia kolkutteleva varjo. Miksi ihmeessä pitäisi taistella tätä tilaa vastaan? Tämä voi kestää tosiaankin vuosia ja vuosia. Ensimmäiset pillerit, jotka sain, olivat nimeltään Indivina. Ja kun olin aloittanut hormonit ja vain viikko oli takana, mä huomasin kuumien aaltojen ja yöhikoilun vähenneen. Kuuman aallon tullessa ei sit tullut enää sitä pahoinvointia. Mielialakin alkoi kohentua. Viljelin jopa kuuluisaa huonoa huumoriani. Mutta sitten 2 viikkoa näiden pillereiden aloittamisesta tuli menkat. En olisi halunnut enää mitään kuukautisia, eikä niitä pitänytkään tulla. Oli sanottu, että tiputtelua voi tulla ensimmäisen 3 kuukauden aikana, mutta ei kuulunut tulla oikeata vuotoa. Söin kuitenkin sen 28 pilleriä siitä ensimmäisestä levystä ja kaikki vaihdevuosioireet hävisi. Mutta, jo parin päivän päästä, kun se ensimmäinen levy oli loppu, tuli seuraavat kuukautiset. Tässä vaiheessa sitten vasta soitin lääkäriin ja hän laittoi mut sitten suoraan gynekologille.
Kyne teki kaikki tutkimukset, otettiin myös sellainen pipellenäyte ja se muuten on kamala testi se. Se on näyte, joka otetaan kohdun seinämältä, se imetään sieltä. Jos muuten ikinä joudut menemään tällaiseen pipellenäytteeseen, niin ota tuntia ennen särkylääke. Se pikkasen auttaa. Se sattui niin paljon, että vaikka kuinka mä yritin olla rentona, niin ei pystynyt. Voihkin ja selkä oikein nousi semmoiselle kaarelle. Se oli tosi ilkeä testi. Mitään ei onneksi löytynyt. Kaikki näytteet oli oikein puhtaat ja lääkäri antoi sitten mulle uuden reseptin Femoston 1/10, köhän se nyt sitten oli. Kyseisestä lääkkeestä on olemassa myös vahvempi versio, jos tämä ei riitä. Näitä pillereitä piti syödä 2 viikkoa ennen kuin apua alkoi näkyä. 3,5 viikkoa kun olin syönyt noita pillereitä, niin mä olin sitä mieltä, että nukkuminen on parasta mitä maailmassa on. Siinä vaiheessa päivässä tuli ehkä 1 kuuma aalto, mutta osasin vältellä jo niitä muutenkin, kun en juonut kahvia oikeastaan kuumana enää ollenkaan. Tee ei ole ollut niin paha mulle tuossa kuumien aaltojen aiheuttajana kuin kahvi. Sokeri pois, siis suomeksi meikäläisen kohdalla karkit pois. Tai ainakin maltilliselle tasolle. Ja peruskuntokohdilleen, niin nehän kyllä auttaisi myös. Yöllä tuli pari kertaa enää hiki, mutta sekään ei oikeastaan ollut hiki, vaan kuuma. Ihonpinta ei edes kostunut ollenkaan. Ja sen verran sanottakoon tästä yöhikoilusta, että mulla ei koskaan ollut niin hiki, että lakanat olisi ollut märkänä tai näin. Että mulla oli ihan vaan kaula ja rinta oli ne paikat, jotka hikosi plus selkäranka, toi selkärangan kolo. Eli mä oon nyt näitä pillereitä syönyt viime syksystä ja mä voin sanoa, että kyllä niihin kannattaa taipua, jos tulee noita vaihdevuosioireita. Kyllä se elämänlaatu paranee niin paljon, että mun mielestä ei ole mitään hyvää syytä, ellei sitten ole terveydellisesti muita syitä, esimerkiksi suvussa ollut rintasyöpää, niin sitten tietenkään ei voi taipua tämmöisiin pillereihin, mutta mikäli sellaisia ei ole, niin kyllä mun mielestä kannattaa lähteä ihan tämmöiselle linjalle, jos ei löydä apua muualta. Toki kannattaa ehkä kokeilla luontaistuotteita tai C-vitamiinia ja B-vitamiinikuuria. Ne ainakin mulla silloin ekalla kertaa, ainakin mä kuvittelen sillä tavalla, että ne auttoi silloin ensimmäisellä kertaa. Ja näiden pillereiden kanssa tulee kuukautiset. Mutta toisaalta se nukkuminen on niin tärkeä asia ja se, että ei tule niitä hirveitä kuumia aaltoja, jotka tosiaan tekee vielä yhtä aikaa sen hirvittävän pahoinvoinnin, niin jo niistä eroon pääseminen on tosi iso juttu. Plus se, että mieliala on paljon parempi. Ja vielä loppuun, jos joku siellä miettii, että miksi ihmeessä mä kailotan vaihdevuosistani julkisesti, niin A. Vaihdevuodet ei ole mikään sairaus. Ja B. Vaihdevuodet ei ole mun mielestä mikään salaisuus. Niistä kärsii kuitenkin lähes jokainen meistä naisista jossain vaiheessa elämäänsä. Yleensä sitten kun se keski-ikä tulee vastaan ja ollaan siellä 50 tietämillä. Mulla siis vaihdevuodet alkoi ensimmäiset oireet 48-vuotiaana. Eli ne voi joillakin alkaa aikaisemmin ja toisilla ne alkaa sitten vasta lähempänä 60. Joillekin tulee hirveitä oireita, jotkut selviää näistä vuosista ilman mitään. Onnelliset he. Jos tästä mun videosta on minkäännäköistä apua tai vertaistukea kenellekään vuosien aikana, se on aina vaan hyvä juttu. Tää on ihan sen takia tehty. Kiitos kun olit taas mukana. Toivottavasti viihdyit, jätä kommenttia ja kokemuksiasi ja vinkkejäsi. Kärsitään yhdessä ja noustaan tästä suostakin yhdessä. Nähdään taas. Moi moi!